Fordin 2.3 EcoBoost. Tämä on ehkä se tunnetuin EcoBoost, mitä Ford on koskaan tehnyt. Mustang, Focus RS, Focus ST ja tehoa vakionakin jo enemmän kuin monessa vanhassa V8. Mutta samaan aikaan tästä koneesta puhutaan myös nimellä EcoBoom. Eli onko tämä oikeasti Fordin paras neloskone vai kallis virhe? Ford toi 2.3 EcoBoostin markkinoille vuonna 2015 ja sitä valmistetaan edelleen tänä päivänä. Suomessa tämä löytyy yleisimmin 3 autosta: Mustang EcoBoost, Focus RS MK3 ja Focus ST MK4. Ja näistä varsinkin Focus RS teki tästä koneesta kuuluisan. Vakiona tehot riippuu mallista. Mustangissa yleensä noin 317 heppaa, Focus RS:ssä noin 350 heppaa ja 470 newtonia overboostilla. Ja MK4 ST Focuksessa noin 280 heppaa. Ja virityspotentiaalia tässä on paljon. Pelkkä softa, downpipe ja parempi cooleri ja helposti mennään yli 400 hevosvoiman. Pohjimmiltaan tämä on 2-litranen EcoBoostin isompi ja vahvempi versio. Enemmän iskutilavuutta, vahvempi alakerta ja parempi turbo. Ja tärkein juttu, tämä on ketjukone. Ei öljykylpyhihnaa, mikä on monelle iso helpotus. Mutta ei tääkään täydellinen ole. Yksi tunnetuimmista tyyppivioista liittyy kannen tiivisteeseen, erityisesti alkuvuosien Focus RS:ssä. Ford käytti tehtaalla väärää kannen tiivistettä, mikä johti siihen, että jäähdytysnestettä pääsi sylinteriin. Se näkyi valkoisena savuna, nesteen katoamisena ja pahimmillaan täydellisenä konerikkona. Sitten on myös tuttu suoraruiskun ongelma, hiilikertymä imupuolelle. Se alkaa yleensä näkyä korkeammilla kilometreillä käyntiongelmina ja tehon puutteena. Myös turbo-ongelmia löytyy. Wastegate-välyksiä, underboost-koodeja ja joskus öljyvuotoja turbosta. Ja jos tätä virittää huonosti, sitten tulee se kuuluisa EcoBoom. Varsinkin liian aggressiivinen softa, huono bensan laatu tai liian kova kuormitus matalilla kierroksilla voi hajottaa männät todella nopeasti. Mutta vakiona ja oikein huollettuna, tämä on oikeasti aika vahva kone. Varsinkin uudemmat versiot on paljon parempia kuin ne ensimmäiset. Ja monen mielestä tämä on yksi parhaista moderneista Fordin neloskoneista. Mutta mitä mieltä sä oot? Ostaisitko itse Fordia tällä koneella vai onko sana EcoBoom jo tarpeeksi hyvä syy pysyä kaukana? Kommentoi alle.